No niin, Leo Laitinen, millainen lauantaipäivä sulla oli Lahdessa? Finaali ja johdit ihan viimeisiin metreihin asti. Mitä siellä kävi siellä viimeisessä mutkassa? No, kun oli peittää siinä ihan vikoilla metreillä. Joo, mä katsoin, että näytti siltä, että sä viet se ihan suvereenisti koko kisaa jo jossain kohtaa. Mutta kaverit tulisi jo vähän reippaammin takaa. Joo. Mites huomenna tai sunnuntaipäivän kisaan, niin otetaanko se sitten voitto sieltä? Joo. Mitäs mä oon kattonut noita sun somejuttuja? No, oliks Petro tänään mukana, kun ajettiin? Joo. Noniin. Mut hei, mä toivotan sulle tsemppiä sen sunnuntain kisaan ja toivotaan, että sieltä tulisi sitten se voitto. Joo.